Moi, mä oon Tarkkisen Sini. Tervetuloa! Hieno neiti. No nyt me ollaan täällä hoitolassa ihmettelemässä, että mitä täällä voi saada. Kauhean näköinen. Hyi helvetti, nyt mä otan tän kyllä kiinni. Kati siellä kikkailee. Mennään takaisin altaalle. Meillä on täällä tämmönen yksityisallas, koska täällä ei ole mikään turistikausi tällä hetkellä, niin saadaan olla keskenään. Torvimuna, mitkä fiilikset? Mitä se kakkapyli siellä soilu? Onko sulla hyvä mieli nyt, kun ollaan lomalla? Mulla on aina ihan ilo ylitys. Siltä se näyttää. Eikö? Tulee mieleen koirasi Pontus. Lähdettiin kaveriporukalla Turkkiin. Ajateltiin, että nyt vedetään viikon loma ja mulla osui synttärit siihen viimeiseen viikonloppuun vielä osuvasti. Lux Wellness tarjosi meille lomaviikon Olive Gardenissa Alaniassa ja... Taas olisi vähän äläkeä. Haluatko puhuta kans välillä? No niin, tietenkin. Sulla on toki järsyttävä. No? Tulppa. Mitä sinä täällä teet? No en mitään. Lempi touhu. Mennään me katsomaan se ruokapuoli. En minä tiedä. Siellä oli mukana mun aviomies Joni, mun paras kaveri Luodon Kati ja sitten oli Sidoron perhe, eli Lassi ja Senja ja niitten Kaito-poika. Täällä rupeaa vähän ilta jo hämärtämään. Älä juokse karkuun! Me ollaan Katin kanssa täällä jännittävässä Alaniassa. Jännittävän Alanian jännittävä kipakauppa. Siellä on fitness ja spa. Fitness ja oho, fitness ja spa. Tekin sitä lastenohjelma. Niin me tehdäänkin. Me ollaan jossain ihan sikapimeillä syrjäkujilla. Mä tiesin, että tässä on tää mopokauppa. Me tultiin näitä katsomaan. Joo, niin tultiin todellakin. Ei tultu. Mua pelottaa tää paikka. Eikä tää mihinkään jatku. Me ollaan niin eksytty tänne. Suoraan sieltä kävelty koko ajan. Tuossa on jakkaranta alkaa tuolla. Mä sanon. Kassiopeja, tosta ei kyllä olla minkäännäköistä jakkarantaa. Tuolla noin tuolla suoraan edessä. No, nyt ollaan joka tapauksessa selvitty siitä pimeiden kujien kauhutarinoista. Mitä tahansa olisi voinut sattua siellä. Ai, kato miten nätti! Nyt löytyy. Market. Eikö me mennä Heseen? Missä on? Haluaisin jotain Kati. Kanaa. Missä on Hesburger? Hesestä saa kanavrapin. No niin. Kohti Hesburgeria matkamme käy. Filehampurilainen ateriana, punaista majoneesia. Me käveltiin muuten punaisia päin. Kyllä, tässä me pelittää. No niin, oliks meillä nyt hyvää ruokaa? Aivan paska. Mihin ne kysyy? Tuolla kysyy. Ne kesäkissa, josta tulee myöhemmin hattu. Kesäkissasta talvihattu. Sen on kehittämässä. Se ei muuta kuin leijonan luolaa. Sitten täällä vaihdetaan rahaa. Ja Jorkos saa olla maksumiehenä. Joni, miksi sun lempinimi on Jorkos? Tai Kassiopeia. Kassiopeia on paras lempinimi Jonille ikinä. Siellä se Kassiopeia. Kato, tässä vielä näkyy kuinka paljon se hymyy. 67%. Ei se tunnistanut tuota. Nyt se näyttää 100% smiley. Voi kulta, kun se on hienona. Tuo mitä dissaamista. Mä otan nyt näin päin, katon olo. 100. Tasan 100. Nyt on iltapäivä ja ollaan oltu altaalla tossa joku tovi
Ja niin kuin huomaatte, niin täällä on virteät soppailijat. Ihan kuin olisi huulipunaa. Onko sulla huulipunaa? Ja no hienoa. Ja täällä kaikista pirtein sankari lähdössä kaupoille. Jee! Älä ajota tätä kämppää. Elikkä meillä on tällainen ihan sikakiva asunto Olive Gardenissa. Tästä on ehkä olisiko parisen kilsaa. Tuolla on Alania. Ja tää on tämmönen luksuslomakohde, missä on uimahallit ja spaat ja ulkoaltaat ja sisäaltaat. Ja sitten pari ravintolaa ja keilahallia ja kaikkea. Et tässä on paljon, paljon kaikkea toimintaa, mitä pystyy tekemään sitten kaupustelun ohella. Sitten tässä on keittiö, on ihanan näköinen. Vettäkin löytyy. Sitten täällä on oikein kunnon räjähdys. Makkarissa, tässä on meidän makkari. Tuolta löytyy ihana kylppäri. Oho. Ja täältä löytyy Katin huone, mihinkä se voi raahata jonkun jorkoksen. Eli kaksi vessaa ja suihkut ja systeemit. Ollaanko me oikeesti nyt lähdössä jo kohta johonkin? Sano se tähän kameralle. No tietenkin ollaan, eikö se näytä siltä. Mitä sä meinaat shoppailla? En tiedä vielä. Varmasti kaikkea Jonni joutuu. Kaikkea tärkeetä. En tipu. Ootteko te nyt iloisina lähdössä kaupoille? No tietenkään, älä kävele autoa. No en mä oo kävelemässä auton alle. Kun toi jaksaa aina säksä ihan kaikesta koko ajan. Suu kiinni. Sä voit nyt välillä kuvata, kun mä kävelen. Ai taas. Mä en kuvaa niitä. Sä et oo kuvannu ikinä. Minä kuvaan koko ajan. Kaupoille vaan. Ei juttuja. We are not taking a photo, we are taking a video. Joni, ne sanoi, että et ei saa kuvata. Onko sulla nyt ollut kivaa, kun me ollaan koko päivä täällä oltu? Aivan huippupäivä, kertakaikkisesti. Meillä on ollut aivan huippupäivä. Kato nyt, tosta sai 11 boksiria. Onko tää nyt videolla vai? Kuvaako tää nyt? Mistä mä en tiedä? Mistä mä tiedän, kuvaako tää? Siinä näkyy punainen. Jaa, tuolla joo nyt. Alkaa se koko laulu. En minä osaa. Älkää menkö jälleen. Was canceled. Ei, nyt se taas kuva. Se on varoittava esimerkki. Siellä on hyljen rannat. Anteeksi, mä sanon sitä ääneen. Se on eri lehmä. Anna. Se on eri, mä sanon sitä. Reissu oli tosi kiva, mutta ikäväksemme siellä hieman sateli vettä muutaman päivän. Ei saanut ihan täydellistä rusketusta, mutta oli meillä hauskaa. Pojat! Mikä käytä tonne Lassin kameraa? Kaito! Hei, minä olen Väinö. Plus kertoo, mitä te teitte? Mitä te teitte? Väinö! Minkä takia Sini ei tykkää, kun te koskette? Koska ne on koskenut kaikkein ällöttävää niiden pienillä käsillä. Koskitteko kulkukoiraan? Kulkukoiraan, kissaan, etanaan, kilpikonnaan, kaikkein liejuun. Pestiinkö kädet sen jälkeen, kun koskettiin kulkukissaa? Eikö ne on räpelletty? Sen jälkeen Senja sanoi, että täällä on räpelletty. Ai, minun korva. Hiljaa sinun räpeltäjä nainen.
ette ikinä arvaa, missä mä oon. Me ollaan Tampereella Rodeo-nimisessä yökerhossa ja tänään meillä on kurssi ykkösen pinup-mallikurssityypit on järjestänyt taas sen kaalaillan. Ja nyt sitten pistetään hiukset ja vaatteet ja systeemit kuntoon ja niillä on kaikki. Mä en oikeastaan tiedä mitä kaikkea ohjelmaa niillä on, mutta niillä on muotinäytöstä ja joku gaalajuttu, että joku palkitaan jotain niitä kurssilaisia ja muuta. Et ihan tosi kiva ilta tulos. Tää on Tampereella, tuossa ilmeisesti niiden julistekin näkyy. Sieltä tulee nyt Taru Agge. Mistä sä keksit tämän tapahtuman? Sä pyysit, että voitaisko pitää pikkuinen karokka. Ei, no se oli yleisön pyynnöstä, niin. Joo, ja mä lähdin sitten tätä tekemään. Ja se tässä matkan varrella pikkasen paisu kaikkien näiden eri tekijöiden ansiosta. Ja nyt meillä on jännitys päällä, että minkälainen show me saadaan aikaan. Niin siis mulla ei oikeasti mitään käsitystä. Mä tiedän, että täällä on joku muotinäytös ja joku gaalajuttu, mutta siis ihan mieletön homma. Tää on niinku mulle ensimmäinen kerta. Mulla on hirveet painaamat poskessa. Ensimmäinen kerta oikeesti niin, että mun ei itse tarvinnut järjestää. Koska yleensä aina mä oon se, joka lähtee huseeraa. Ja sit mä en edes kerkeä nauttia mistään juhlista. Tää on oikeastaan mun elämän ensimmäinen pinup-juhla kautta tapahtuma, missä voi itse nauttia olla asiakkaan roolissa. Mun mielestä on jotenkin ihan mieletöntä. Et se on ollut kyllä ihan älytön niin kunnianosoitus sulta, että sä oot järkännyt tän. Nyt on vihdoinkin. Ja niitä asioita tässä elämässä ei rahalla saa. Ja
se mitä me ollaan tuntuu sairaalta. Emme joku voi mennä näin nappiin. Ja kaikki on vilpittömästi ja aidosti läsnä tässä touhussa. Ja on huomennakin ja ylihuomennakin. Ja tästä ei kukaan puhu. Välttämättä ei ne koskaan tule ymmärtää eikä tiedä, mikä tämä juttu on. Koska tämä on jotain niin spesiaalia ja niin pitun outoa ja samalla niin sairaan siistiä. Ja se, mitä te merkkaatte mulle, niin te olette mulle ehkä sitten mun lapset. Koska semmoisen tiedon, kun saa, niin se on sama kuin sun kuolisi joku, kun sulle sanotaan, että susta ei synny mitään. Ja te olette syntynyt minusta. Ihan mielettömän lämmin kiitos. Mä en odottanut mitään tästä mallikurssista silloin, kun mä tämän pistin pystyyn. Mä en odottanut, että sinne tulee 3 ihmistä enempää. Enkä mä ois koskaan ymmärtänyt, kuinka paljon nämä antaa teille ihmisille. Kiitos kaikille niistä palautteista, mitä te olette mulle meilannut ja sähköpostiviesteistä, Facebook-viesteistä. Mä oon aina kuolemaani asti teidän tukena kaikessa, mitä tarvitsee. Kiitos.